Hannu Laaksonen kristillisdemokraateista, ehdokas numero 377. Ja miksi mukana? Siksi mukana, koska isäni oli vapaapalokuntalainen ja aina valmiina auttamaan muita. Se on se kodin perintö. Miksi KD? KD siksi, koska nuorempana olin rippikoulussa ja olin isosana, tuntui luontevalta valinnalta. Mitä teemoja itse ajan nyt tällä hetkellä vaaleissa? Ajan niitä teemoja, erityisesti että nuorten syrjäytyminen, siihen pitäisi löytää lääkkeitä. Tällä hetkellä poikien ja tyttöjen osaamistasojen ero on suurinta vertailussa 2015 ollessa PISA-tutkimuksessa. Pojat syrjäytyy jo peruskoulussa ja uusi yliopisto-lukio-uudistus, missä pyritään lukion todistuksella yliopistoon vielä heikentää poikien mahdollisuuksia jatko-opintoihin. Ja sitten kun katson ylöspäin, niin siellä voi nähdä Jumalan, mutta myös ilmastonmuutoksen. Et siihen pitää tarttua. Luonto antaa ja ottaa, kunnes se ei enää anna. Pidetään huolta luonnosta ja luonto pitää huolta meistä. Samoin koulutusleikkaukset, mitkä on kohdistunut erityisesti opiskelijoihin ja pienillä palkoilla oleviin oppilaisiin, niin siihen pitäisi saada muutos. Eli autetaan niitä, ketkä on vähävaraisia. Äänestäjä saa minulta nuorten syrjäytymisvaarassa olevien puolestopuhujan, saa henkilön, kehen voi luottaa, saa henkilön, joka on tavoitettavissa eduskunnan aikanakin. Tässä teemani tällä kertaa. Kiitos.